päivää kaikille, kello on 3 ja se meni sitten elokuvaksi, elokuvavillaksi, tää päivä meni elokuvaksi sitten, että mun täytyy nyt haudutella sormeeni. Eli nyt ei pidätte, että meikäläinen joutuu tätä sormea hauduttelemaan tästä astiaan. Jälkiruoka kuuluu lämmintä vettä, että se haalentuu se vesi. Lämmin, ensin keretään se vesi tuossa mikrossa, ei kun tällä vedenkeittimellä, sitä annetaan sen hetkeksi jäähtyä sen veden ja sitten sinne sitä ainetta tänne ja haudutellaan sormea. Ja niin, haudutteluksi. Ja sitten siihen laitetaan yöksi tuppo, sideharsoa ja ihan tätä ainetta vaan tähän sormen päälle ja sitten sideharso siihen teipillä kiinni. Että sellaista kävi tällä kertaa, että siinä on kynsivallin tulehdus ja nämä on tämmöistä kuin Betadine 100 milligramman paikalliseen niin kuin hoitoon tämä tarkoitettu. Näin. Tämmönen tapaus tällä kertaa, että meni elokuvaksi. Elokuvaksi meni, kun jos olisi vasen käsi, niin ei sitten mitään hätää olisi, mutta kun se on oikea sarve ja olen oikea kätinen. Enkä voi touhuttaa hiirikädellä mitään, että elokuvaa mä voin katsella ja hauduttaa sormea samalla, kun mä katson elokuvaa. Niin mun täytyy nyt syödä, käydä pesulla ja kaikki hommat hoitaa sitten sitä varten, että on käynyt pesulla ja hoitanut hommat siihen malliin, että ei tarvitse sitten enää sen jälkeen tehdä mitään kuin haudutella sormea. Että siinä ei ollut ohjeissa, että kauan sitä haudutellaan, mutta kyllä sitä voi haudutella ainakin se ehkä puoli tuntia, jos sitä pitäisi puoli tuntia hauteessa. Nyt hauduttelemaan! Ja elokuvaa katseleen. Hyvä elokuva pyörii, joka kestäisi aika muhkeasti. Mulla olisi, ai että, Harry Potterin toinen osa kestää aika mukavasti. Tunti 161 minuuttia. Yli tunti 40 minuuttia. Niin mä kerkän siinä haudutteleen sormea ja katsoa Harry Potteri. Sit mä oon syönyt justiin ja sit mä oon ottanut siihen kahvit, niin mun ei tarvitse sitten enää lähteä kahvia ottaa, kun mä hauduttelen sormeen. Tadaa! Näin se vaan meni, että tällaiseksi vaan meni nyt tää päivä sitten haudutteluksi, että ei voi muuta sanoa, kun nyt on homma hoidettu himaa. Kävin siellä terkkarilla ja tällaista suositeltiin, että saatais toi tämä alku tästä, ettei tää pahene tästä pahemmaksi. Sormi voi pahentua. Tämmönen tapaus. Nyt mä lähden syömään sitten ja mä otin itse, niin mulla olisi tässä syöntiin olisi tällaista leipää, ohutta leipää. Jee. Olisi ehkä pakkasen tarvinnut ottaa leipää sulaan. Sitten on Jyvänen 36% jyviää. Ja sitten mulla on tätä, mitä mä nyt syön sitten. Nyt se syön. Nyt syödään tällaisia. Ton eilisen sapuskan kanssa ja kasviksen kanssa. Kaksi leipää voisi vetästä lämmittää naamariin tästä tällaista ja kasviksia joukkoon. Uija kukkosooseen. Ja kielen mennessään ja sitten pesulle niin, että raikaa. Ja tossa mä just kattelin, että mun on kaksi koneellista pyykkiä. Mun on pyykkikone ihan täynnä, että hyvä, että mahtuu edes vaatteita pyykkiin enää. Ja mä katsoin tota mun pyykkivuorta, niin hittosia vaatteita ihan uskomattomista. Mulla pitäisi olla kaksi konetta ja paikat, missä voisin pestä noin mun vaatteeni. Multa loppuu vaan, housut loppuu. Ei mun housuja kohta liikkumishousuja, millä en mä nyt voi pitkissä kalsarissa ulkoilla mitään. Tai liikkua ja ulkoilla pitkissä kalsarissa pelkästään, kun ei ole housuja. Kun mun housut ei mahdu päälle, ei ne vaan mene päälle, kun olen turvonnut. Nyt ei muuta kuin tällaisia naamariin, tällaisia syöntiin sitten. Maistus varmaan sunnekin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin kahvit tohon kiertaan ihan just valmiiksi. Ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tällaisen tällä kertaa. Ei voi muuta sanoa, kun se on 5/5 ja näin. Nyt se on diagnoosista todettu, että se on kynsivallin tulehduksen alku. Onneksi en pahemmista mennyt sorkkimaan millään piikille. Näin, mutta ei sitä sen enempää. Tällä kertaa. Sitten mennään elokuvan pariin. Näihin kuvia tunnen onneksi on elokuva, mitä voi kattele ja haudutella sormeen. Tämmönen tapaus. Niin, ja sitten mä lukasen nopeasti ennen kuin mä hauduttelen tässä vielä niin kiire, että hauduttelu olen, mutta lukasen, kun tänne tuli tämmönen. Hei, Niilo 22, terveisiä täältä Bulgarian, Sydneyn,
Beard Beachiltä. Täällä on 5-5 kerit. Olemme miettineet, että jos aivot eivät ole ajattelemista varten, niin mihin ne sitten on tarkoitettu. Jotkut ajattelee, jotkut ei. Voisitko laittaa terveiset Jorselle, Attilalle ja Samille sekä alkuperäiselle Lempäälän läskille, siis meikäläiselle, kiitoksia, vaan siis kissalle, aha. Pidän lippu korkeana ja tanko liukkaana. Kiitos siitä. Sitten luikahti $1 seteli, luikahti tänne. Tää on $1 seteli. Tämä $1 seteli, mutta kun tää on postikortti. Moinilo 28 saa ja pitää lukea videolla terveiset kaupungista, joka ei koskaan nuku. Olemme katsoneet täällä joka päivä videotasi ja syöneet keksiä syksyn odotusta ja lumen. Tässä vielä muutama kysymys. Milloin fanipyörä New Yorkissa? En tiedä. Miksi valkoiset pelkää mustia? Milloin New Yorkin keskuspuistoon istumaan tekuilaa juomaan pongoa ja kuuntelemaan kaktus. Tuleeko talvella pilkkivideo Onnin ja Veten kanssa? Totta kai tulee pilkkivideoita, en tiedä tuleeko ne messiin, mutta ainakin minä menen pilkille. Voisitko vielä lähettää terveiset alkupään mulkkuille, Pentti Hirvoselle ja Antille? Kyllä lähtee terveiset kaikille. Tämmöiset kortit tuli, hienot postikortit kyllä. Nämä postikortit on parhaita. Sähköiset postikortit, ne ei ole mistään kotoisin. Sitä luikautetaan vaan sähköisesti se kännykkään tai sähköpostiin postikortti. Ne ei ole mistään kotoisin. Alkuperäiset on parhaita. Kiitos niistä. Nyt mä lähden tästä syömään ja pesulle ja laitan tämän videon tänne tulemaan. Niin ei muuta kuin se on näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tämä päivä meni nyt näin. Näin sitten ikävästi meni tämä päivä. Ja meneekö huominenkin samanlailla? Sen näkee sitten, että meneekö huominenkin elokuvaa katsellessa, jos pitää sormia hauduttaa. Ja sitten laittaa siihen vielä. Mä voin yöksi laittaa siihen vielä sen sideharson. Voin yöksi laittaa siihen, kun laitan voiteen ja kierrätän sideharsua ympärille, niin sitten se toimii. Mutta näin se vaan menee. Että ei tässä sen kummempaa kuin elokuvan katseluun ja tästä se ilta etenee. Tai tämä tiistai etenee. Elokuvalla sitten mennään. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.